uimatillaan jäissä tänä vuonna. 5 senttiä. No 5 senttiä se kuulemma on, mutta mitäs se on, paljonko se pilkkiällä pitää olla se jäävahvuus? 2 senttiä tasa, joo, se on hyvä. On kumma, että vaikka niillä on raskaat pilkkihaalarit ja on reput ja vehkeet ja rensserit matkassa, niin minne tuntuu pojat vaan siellä osat sitten niin kuin tuolla naapurimaassa jäälautoilla pistivät sen loppuosioon, että on aivan upeita heilyä. No, nythän on sellainen tilanne, että nämä herrat on saanut vissiin kohtapuoliin niitä, onko nyt jouset ja vehkeet tai mitä rumpujen kalvot, onko ne hyvässä mallissa? Hyvä, hyvä, on kiristelty. Kireellä. Oikein upeeta. Kun me tässä seuraavaksi ajateltiin tämän pupun kanssa tempasta sellainen kuin aamutuivo. Ja otahan tämä tilaus taitaa liittyä. Toisen maailmansodan aikana suusta suuhun kiertänyttä rallia mukaan tarinaksi Reino Hirviseppä alias Palle Sten Dukander alias Viima täyden sisällemään virkistelmään väliosalla ja nythän meillä näitä väliosapetäjiä siellä tuntuu olevan enemmän. Onneksi olkoon. Kiitoksia. Naapurissa kävin monta kertaa. Mimmi keitti korviketta ja se kahvilta maistui. Haastellessamme leivin uunissa pullat mustiksi paistui. Kun loisti yli Lahden kuutamo elokuu. Ja kun istuimme kahden, unohdimme kaiken muun. Sitten mentiin Mimmin kanssa aamutuimaan uimaan. Aamutuimaan. Mimmin uhkeet muotoviivat sai mun tunteeni soimaan. Kahlatessamme kaislikossa puli koimaan. Mimmi polskutti käsipohjaa, minä koira huiskin. Mimmi kirkoi kun hänen päälle vähän vettä ruiskin. Aurinko oli noussut, lämmin jo oli niin, kun sitten uimahousut lepikossa kuivattiin. Noita hetkiä muistelles ihan päätäni huimaa. Aamutuimaan. Nyt mä sitten Mimmin kanssa olen naimisissa. Mimmillä on papukaija sekä musta kissa. Nimipäiväksi Mimmi tahto vielä pienen piskin. Mimmi istuu kikkostuolissa, minä poika hoidan tissin. Mimmin kun kehon uhkeen öisinä vierelläin. Itkuun ja puhki, itsekseni mietin näin. Miksi mentiin Mimmin kanssa aamutuimaan uimaan? Aamutuimaan.